Oot sä törmys siihen Markku, kun vielä sun päällä kolo Markku. Fiilan päästä kiisen korkko. Kyseenalaista mainetta kerran kun törmätään, joutuu näyttää terää herää Markku. Piikkinä bebas, siitä väännetään vielä joku tekevät. Aamuna jona vitun aamuna niin saatti mun takit. Jokkuta väännetään sen Hanneksen fakit ja parsitaan sen nahasta näpsäket luo muut takit. Miettikistä lävitto, kiistä sääli mut mahkuun tullen patkin mato sisäkäärin. Poltaa kun Maris sätkän ja sit ihmetellään mihin kätki se läppä jätkän mukka häärin. Älä nyt väitä, et sä oot se Markku, sua viestissä muuten tosiaankin tulee orkku. Tilanneena oli kun sua tehtiin, muuten sä veti torkut. Ja paijastas ei jälkeen jäännä, kun källinen muista ja tyhjät parkut. Joten tää oli tintti sun pahin perkos ei oo olla pallari pahinti. Jos tussi ei mene piiloon, niin sit silmuta sut vitun vilja siiloon. Style! Markun liihotuksen ei natsannut kenen pirtaan. Eka chanssin koittaessa ja lyötiin verkkovirtaan. Tonttu lyötiin monttuun ja paskan vuoto padottiin. Ilettään sitä yöhön Vantaan satkulasissa kadottiin. Mutta eikös aamutunneilla silmiin joutuu hierasee, kun Markun pränikkä bomminki kasvoille pierasee. En tiedä oliko tilanne täpärä, mut Manttu vissinkin lyötiin. Väärä Basat Säkänen häpärä!